No niin, kolmas kerta toden sanoo. Oh. Mäpäs annan tästä syöttyä. Mulla on vähän keviesti hazardi akunkenkä tulee paikalla. Hetkeä odottaa taas. Ainakin Taavetti tykkäs tehdä näin, että kun starttas, niin sitä ootti hetkeä aikaa. Aika hehkuttaa sinä joutesaa. Savua tulee piipusta ja kappa se ilmaakin saa. Eipä siinä enää paljua on. Mitä, mikä voisi olla huonosti. Ja loppuun tästäkin akusta. Potku. Mietin, että kehtaisiko sinne laittaa tuota jotain vähän pilotin tapasta, mutta ei kuitenkaan pilotti. Ei ymmärrä. Mikä siinä voi olla? Savua tulee piipusta ja näin, mutta ei lähekään.